Minä olen hygieniahoitaja Jaana-Maria Lehtinen ja tänään puhun aiheesta tavanomaiset varotoimet hoito- ja hoivatyötä tekeville. Tavanomaiset varotoimet ovat lähes taianomaiset varotoimet, koska oikein toimiessaan ne merkittävästi vähentävät mikrobien ja tartuntatautien siirtymistä asukkaasta henkilökuntaan, henkilökunnasta asukkaaseen sekä myös asukkaasta toiseen. Ja tästä syystä, koska tavanomaiset varotoimet ovat näin tehokkaat ja näin hyvät toimiessaan oikein, aika ajoin kannattaa yksiköissä miettiä, että tavanomaiset varotoimet omassa yksikössä toimivat. Niitä kannattaa hetkittäin pysähtyä tarkastelemaan. Tavanomaisia varotoimia ovat asiakkaan ja vierailijoiden ohjaus, huoneen valinta ja varustelu, käsihygienia, työvaatetus, suojaimet, pisto- ja viiltotapaturmien ehkäisy, eritetahrojen huolellinen poisto sekä hoitoympäristöstä huolehtiminen. Näistä tavanomaisista varotoimista kaikista tärkeimmät ovat käsihygienia ja suojaimet, ja niistä on sen takia tehty omat luentonsa, ja tässä luennossa käsittelen näitä tummalla painettuja kohtia. Työasulla tarkoitetaan sitä vaatetta, joka päällä tehdään työvuoron aikana hoitotyötä tai siivoustyötä. Työvaatteella tarkoitetaan asua, joka vaihdetaan päälle, kun tullaan töihin ja vaihdetaan pois päältä töistä lähtiessä. Työasun täytyy olla lähihoitotyössä ja siivoustyötä tehtäessä lyhythihainen. Pitkät hiukset ja pitkä parta pidetään kiinni työvuoron ajan. Asukkailla usein on omat huoneet, mutta kun he tulevat yhteisiin tiloihin, hoitoympäristöön, yhteiseen hoitoympäristöön, silloin tavoitteena on, että heillä on päällä puhtaat vaatteet ja heidän kätensä olisivat puhtaat, joko huolella pestyt tai desinfioidut. Hoitoympäristön siivouksesta huolehtivilla tulee olla perehdytys siihen, että he osaavat siivota juuri hoitoympäristöjä. Ja sitten yksiköllä tulisi olla kirjallinen siivoussuunnitelma, josta käy ilmi esimerkiksi siivouksen työjärjestys. Tämä helpottaa merkittävästi niitä tilanteita, jolloin yksikössä on esimerkiksi lyhytaikainen sijainen. Viikoittaisessa siivouksessa huolehditaan asukashuoneesta, erityisesti ne asukashuoneet, joissa on vain yksi asukas, niin niissä se viikkosiivous on riittävä. Mutta jos asukas tuhrii tai tahraa sitä huonettaan, niin silloin se tarvittaessa siivotaan useammin. Viikkosiivoukseen kuuluu myös se, että yksikön yhteiset tilat käydään huolellisesti niinä päivinä läpi. Päivittäin siivotaan sitten yhteisissä tiloissa erityisesti kosketuspintoja. Yksikön keittiön kosketuspintoihin kiinnitetään huomiota, erityisesti niihin kosketuspintoihin, joita henkilökunta koskettelee ennen ruoanjakoa, kuten kahvat, hana ja sitten muut yhteisten tilojen käsinojat, valokatkaisijat. Nämä pyyhitään kerran päivässä. Yksikön ruokapöydät pyyhitään joka ruokailun jälkeen. Henkilökunnan tiloista huolehditaan myös kahvat ja näppäimistö ja henkilökunnan puhelin. Nämä nyt luetellut kosketuspinnat, näitä pyyhitään yleispesuaineella, mutta yhteiskäytössä olevat vessat ja kylpyhuoneet, jotka myös siivotaan päivittäin, niin niissä pesuaineena käytetään puhdistus- ja desinfektioainetta, eli sellaista desinfiointiainetta, joka myös pesee tai puhdistaa. Pelkkä alkoholi ei ole riittävä niille pinnoille. Sitten pinnat, jotka puhdistetaan joka asukkaan kontaktin välillä, niin ovat hoitotarvikkeet. Hoitotarvikkeista, esimerkiksi hoitovälineistä nostolaite, se puhdistetaan yleispesuaineella joka asukkaan välillä, mutta suihkutuolit, suihkupritsit ja suihkulaverit, ne puhdistetaan puhdistavalla ja desinfioivalla aineella. Koska eritteissä on niin paljon mikrobeja, eritteet poistetaan välittömästi, kun niitä joltain pinnalta löytyy. Eritteellä tarkoitetaan kaikkea ihmisestä irtoavaa eritettä, virtsaa, ulostetta, sylkeä, oksennusta ja verta. Ja
Ja silloin kun puhutaan eritetahrasta, niin tarkoitetaan, että eritettä on paikassa, jonne se ei kuulu. Ja koska se eritetahrojen poisto on niin tärkeää, niin eritetahrojen poistoa varten täytyy joka yksikössä olla eritetahra desinfektioaine valmiiksi valittuna niin, että kaikki henkilökunnan jäsenet tietävät, missä se on. Ja sen eritetahra poistoaineen täytyy olla läpässyt testi EN13697 ja sen täytyy olla joko klorilli- tai peroksygeenipohjainen. Eritetahrat poistetaan kaksivaiheisesti siten, että kun eritetahra löydetään, niin ensin desinfioidaan kädet ja puetaan suojakäsineet. Sen jälkeen imeytetään erite esimerkiksi käsipaperiin. Tämän jälkeen eritealueen päälle kaadetaan eritetahradesinfektioainetta, annetaan vaikuttaa hetki ja pyyhitään pois. Sen jälkeen poistetaan käsineet ja desinfioidaan kädet uudelleen ja huolehditaan roskat asianmukaisesti pois. Kuivissa eritetahroissa tai sitten ihan pienissä eritetahratäplissä niiden poistossa voidaan käyttää yksivaiheista eritetahradesinfektiota, mutta silloin eritetahradesinfektioaineen pitoisuuden tulee olla vahvempi. Eli oleellista on aina, kun yksikössä on eritetahrojen poistoainetta, kuten joka yksikössä täytyy olla, että tiedetään, että mikä on se oikea vahvuus, kun sitä käytetään. Eli eritetahrapoistoaineen käyttöohjeeseen täytyy perehtyä huolellisesti etukäteen. Pyykinpesun kulmakivi on se, että likainen ja puhdas pyykki eivät saa joutua kosketuksiin toistensa kanssa. Pyykki viedään sinne pesuhuoneeseen niin, että sitä ei pöllytetä ympäriinsä, että se on mahdollisimman tiiviisti pakattu. Se yksikön omat liinavaatteet ja yksikön oma ostamat vaatteet, niiden tulee kestää vähintään 60 asteen pesu. Pesukonetta ei saa täyttää liian täyteen niin, että pyykki pystyy siellä koneessa pyörimään ja pesukone pystyy huolellista pesutyötä tekemään. Ja sitä pyykinpesukoneen luukkua tai kantta, sitä täytyy pyyhkiä säännöllisesti. Aina kun puhdasta pyykkiä käsitellään, sitä käsitellään desinfioidun käsin ja esimerkiksi viikkaus tehdään puhtailla pinnoilla. Jos käytetään pesulaa, niin toimitaan pesulan ohjeiden mukaisesti. Kaikkeen vereen suhtaudutaan, kuten se voisi olla tartunnan vaarallista. Pisto- ja viiltotapaturmia ehkäistäessä muistetaan se, että korkkien neulojen tai muun viiltävän uudelleen korkittaminen eli hylsyttäminen on ehdottomasti kiellettyä. Kaikki neulat ja viiltävät jätteet poistetaan välittömästi käytön jälkeen särmäisjäte tai riskijäteastiaan. Ja tämmöisen särmäisjäte- tai riskijäteastian täytyy olla läpäissyt standardi EN ISO 23907/2012. Särmäisjäteastioihin perehdytään ennen niiden käyttöä, jotta tiedetään mikä on se niiden maksimiraja, jonka yli särmäisjäteastia ei saa täyttää. Aina kun on mahdollista valita perinteisen neulan sijaan turvatuote, niin se otetaan käyttöön, mieluummin se turvatuote. Kaikissa yksiköissä tulisi olla ohjeet pisto- ja viiltotapaturmien varalta ja näiden ohjeiden pohjaksi löytyy materiaalia esimerkiksi sairaanhoitopiirien sivuilta tai työterveyslaitoksen sivuilta. Koska tässä esityksessä en käynyt kaikkia tavanomaisia varotoimia läpi, niin täydellinen luettelo löytyy esimerkiksi THL:n sivuilta www.thl.fi, kun kirjoittaa hakukenttään tavanomaiset varotoimet. Siellä voi perehtyä joka kohtaan tarkemmin. Kiitoksia.